Yes. Toivottavasti teillä on tähän asti mainio ilta täällä Unessa-festivaalilla. Ja seuraavaksi haluankin toivottaa lavalle seuraavat artistit, eli Pauli Lyytinen ja Niilas Holmberg. Thank you.
Kyllä tänäänkin tiedettiin jonkun käyneen, ihan tässä viime vuosisadan aikana. Kukaan vaan ei tiettävästi ole nähnyt valaita. Kalakaise. Ainakin täällä on nimetty vaaraa ja peruskalliota niitten mukaan. Ja lasten nimenantojuhlia ei tarvinne mainitakaan. Nimeämislaulut ovat olleet niin pitkään valasaiheisia, ettei niitä tarkoittavan sanan valaat ikää voi sanoa. Sanotaan valaitten nimeävän lapsen. Ja vanha polvi laulaa edelleen valaita. Kuinka vesi kantaakaan ääntä. Miten tämä jokakesäinen ääni sitten hoksattiin valaan lauluksi? Joku joella kysyi. Kysymystä väisteltiin.
aina päin jokea. Lopulta, joskin hämmentävän arastelun saattelemana, tulivat mainituksi ne, joiden ennen vanhaa sanottiin kääntäneen housun taskunsa nurin. Hyvällä korvaparilla poimii kyllä laulun, mutta vaadittiin kaksi paria tunnistamaan. Onko niitä enää jäljellä? Mutta kaikki ovat kuulleet taskunsa kääntäjistä. Me tiesimme jo lapsina, ettei valaita saa matkia. Voi joki tukehtua. On se tarina, jossa lapsi tapailee ääntä vedessä, kunnes joki tulvii ja kaikki jää veden alle. Jokin merellä on kuullut vastauksen, lähtenyt ääntä kohti ja suuruuttaan padonnut jokisuun. Mutta miten voi oppia ennustamaan, jos ei saa ikinä jäljitellä? Niinä aikoina, kun kaikki varttuivat joella, pystyivät väkevimmät kääntäjät sanomaan valaan laulusta, mitä putous ottaa järveltä tuodakseen. Niinä aikoina me kukoistimme, ja kalaa tuli paljon. Voi niitä kaksikokkaisia veneitä, laulaa vanha polvi. Ja me muut katsomme toisiimme. Joku sanoo, että taskunsa kääntäjäksi synnytään.
Mutta entä jos varttuu järvellä? Sinne asti ei valaan laulu nouse. Suvussa. Sitä saattoi kulkea suvussa. Vaan jos ei saa elää joen rantaa. Näinä aikoina melkein kaikki kasvavat putouksen yläpuolella, järven tietämillä. Vanha polvi sanoo, että ne menivät joen rannalle nukkumaan. Syöminen ei ole enää välttämätöntä kuten entisaikaan. Menen kalaan ollakseen joki. Menen kalaan ollakseen. Miksi niin suuret vaatimukset? Onko meitä siihen? On teitä, tietääkseni. Kysymme, oletko sinä varma? Menen kalaan varmistaakseen. Menen varmaan. Menen varmaan. Menen varmaan. No.
kaksikokkainen vene. Siinä ei entisaikaan ollut mitään ihmeellistä. Sitä pikemminkin pidettiin arvossa. Nykyään on oltava selkeä. Menosuunnan oltava selkeä. On joitakin nuoria, joita huvittaisi veistää kaksikokkainen vene. Mutta vanhaa polvea arveluttaa. Nykynuoret osaisi sellaista venettä käyttää. Ainakaan tiukan paikan tullen. Tänään tästä kulki yksi järveläistynyt ohi. Muistan, kuinka me siskon kanssa tapasimme iltaisin ajatella, miltä järvellä kasvaneesta tuntuu nähdä joki ensimmäisen kerran. Järveläinen havahtuu kuohuun, jonka on kuulevinaan alajuoksulta. Jen väljen tan jo ta chas kun mi velko lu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 l
jo suomas kuen mei vel jo lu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 l
hoikkaade ja kompi palta lihko lulula lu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 l
Ja taiama salttui kuudostahti veljola ylylöillä laululululu. Lulan jo tjälehke mäkkä veljola ululu. Ko mattar mattar ahkun ei tale jo lululu.
hetkinä joina virta seisahtuu. Ja rannat lipuvat ylävirtaan. Tapaamme laulaa lauluja näköharhasta. Ne on todettu lainaksi. Entisajoista puhuttaessa käyttyy usein sana pimeä. Mutta onkohan nykyäänkin pimeää? Sitä paitsi se on lainasana järveltä. Jokilaaksossa ei ole kahta eri sanaa valolle ja sen hamarapuolelle. On vain yksi keino. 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 Oh.
Minä haluan osoittaa solidaarisuuteni mielenosoittajille Oslossa. Siellä loppu eilen illalla viikon kestäneet mielenosoitukset. Siellä on Tröndelagin, siis Norjan puolella Tröndelagin alueella Fosenin niemimaalla laiton tuulipuistoksi kutsuttu teollisuusalue, jota on rakennettu 2017-2018. Me olin muutaman aktivistin kanssa 18 vuonna pysäyttämässä työtoimet siellä. Pystytettiin laavu rakennustielle ja siihen tuli semmoinen 50 auton jono. Ja 3 vuotta myöhemmin, 2021, ja tähän kohti sanon vielä, että samaan aikaan, kun oli epäselvää, että onko tämä projekti laillinen, hanketta vietiin eteenpäin. Ja sitten 2021 Norjan korkein oikeus tuomitsi tämän teollisuusalueen ihmisoikeuksia sortavaksi, alkuperäiskansan oikeuksia sortavaksi, rikkovaksi hankkeeksi. Ja siitä on nyt kulunut reilut 500 päivää, eikä Norjan valtio ole tehnyt asialle mitään. Ja viikko sitten siellä syttyi melkoiset mielenosoitukset. Ja seuraava kappale, Joiku, on Mäijän Joiku. Mäijä Jooma on Fosenin niemimaan alueen alle 30 poronhoitajanainen, joka on aika yksikseen taistellut tuota hanketta vastaan 10 vuotta, kunnes sitten viime viikon aikana hänen rinnalleen on noussut monta 10 000 ihmistä taistelemaan asian puolesta. Hallelujah.
Siis vihreä siirtyminenhän on tietenkin, kaikki me se tiedämme, välttämätöntä, mutta se ei voi tarkoittaa sitä, että alkuperäiskansoilta ryöstetään maat ja elinolosuhteet ja olemassaolon mahdollisuus. Kiitos teille tosi paljon tästä huikeasta illasta. Kiitos Unessa-festivaalin järjestäjille. Mikä ilo, mii illu ja kutni kiihtu pohkaitte kellekki pohtan tehki.
kuulee tahti. Sää, jolloin äänet kuuluvat hyvin. Jokitörmän pirtin ovi on saranoitu kaakkurein. Miksi pakkanen kannattaa ääntä, vaikka talvi niin hyssyttää? Äänet nostavat unia sieltä, missä kukin luuli puhettaan omaksi puheekseen. Hormi humajaa, talven onomatopoetiikkaa. Hiljaisuutta vaaditaan pienellä äänellä. Hiljaisuutta vaatii pieni ääni. Kiitos. Tietenkin Niilasta ja Paulia, mutta myös kaikkia muita meidän Unessa-festarin taiteilijoita sekä sitten yleisöä totta kai. Ja tähän on myös olennaista sanoa, että tätä tapahtumaa ei olisi ilman Hietsun paviljonkia ja Töölön kaupungin osa Töölö ry:tä, eli käytännössä Markkua. Kiitos Markku, sä oot mahdollistanut tämän kaiken. Ja jotta tällainen toiminta voisi myös jatkua ja kehittyä, niin käykää hyvät ihmiset liittymässä Töölö ry:n jäseneksi. Tuette sillä tärkeää asiaa. Kiitos.